Tässä esityksessä puhumme Jemenistä maana historiasta ja haasteista. Esityksen tavoitteet. Esitellessä Jemenin historia ja sen maantiede sekä sen kulttuuriperintö ja ajankohtaiset haasteet. Jemenin maantieteellinen sijainti. Jemen erotuu erinomaisista sijainnistaan, sillä se sisältää historiallisia ja luonnollisia kohteita, jotka tekevät siitä erottavan, ja mainitsemme ne tarkempien kohteiden joukossa. Tämä on Jemenin kartta. Jemenin maantieteellinen sijainti. Jemenin alue ja sen rajat. Alue Jemenin pinta-ala on noin 527 ja 868 neliökilometriä, mikä tekee siitä yhden alueen suurimmista arabimaista. Maantieteellinen sijainti. Se sijaitsee Arabian niemimaan lounaisessa. Rajat. Pohjois-Saudi-Arabian kuningaskunta. Itä. Omanin sultaanikunta. Länsi. Punainen meri. Etelä. Arabian meri. Tärkeimmät maantieteelliset paikat Jemenissä. Bab al-Mandab. Punaisen meren ja Arabian meren yhdistävä vesiväylä. Sitä pidetään yhteen maailman tärkeimmistä meriväylistä, jonka kautta suurin osa maailman laajuisesta kaupasta kulkee. Sumatran saari. Se sijaitsee Intian valtamerellä Jemenin eteläpuolella. Kallis ja ainutlaatuisista ympäristöön. Monimuotoisuudestaan se on koti puille ja lajeille, jota ei löydä missään muulla maailmassa. Rannikkosangot. Se ulottuu Punaisen meren ja Arabian meren varrella, kuten Tihaman tasangolla. Adenin kaupunki. Tärkeä rannikkokaupunki. Jemenin taloudellinen kaupunki ja tärkeä satama. Jemenin kuuluisimmat vuoret. Profeetta Shoaib vuori. Se sijaitsee lähellä Sanaa ja sitä pidetään Arabian nimimaan korkeammana
mpana hoipuna 3666 metriä korkeudella. Jabal Saber. Se sijaitsee täysin Kuforon nuorissa ja se on yksi näkyvimmistä vuorista, joka erottuu luonnon kauneudeltaan ja suurilta korkeudelta. Harasvuori, siellä on ominaista opet maisemat ja se on koloissa. Se kaupoilla rakentotista monisista kolista. Jemenin tärkeimmät tasangut. Hadramaut tasangu se ulottuu Jemenin itäosaan ja siellä on ominaista hedelmäistä.